se niin, että laitetaan myös tätä sipulia? Niin. Siellä! Tervetuloa! Ruuanlaittoa, hyviä kavereita ja illanviettoa. Mukaan. Mä otan näitä perunoita. Okay. Mä otan tästä kaurin lavan ja mä katson tuohon. Paljonko meillä tarvitsee perunat? Meillä on 3. Perunat laitettiin. Oli oma, eiks niin? Tää suuntuu tää. Oli öljyä. Sehän sujuu hieman. Onko se niin, että laitetaan myös tätä sipulia? Niin. Sipulia. Voit vasta myös tämän. Se laittaisi vähän sipulia tuonne sivuihin. Vaikka isoina paloina. Joo, laittaa. Miten toi on marinoitu toi liha? On rosmariinia ja viherpippuria ja mustaa pippuria ja muutaman valkosipulin kynsi. Sitten laitetaan tästä vähän rekkinikkarin omaa mauttasi sipuleiden päälle. Moi! No niin. Vielä oliiviöljyä päälle. Tästä on asia. Riittääks nää perunat vai juustot riittää varmasti, mutta miten perunoitte laitetaan? Mä laitan vähän lisää vielä. Sitten syödään enemmän lihaa kuin perunaa. Joo, juusto laitetaan tarpeeksi. Aika hevisti vielä juusto. Ei, toi hyvä. Nyt on hyvä. Eiks niin? Joo. Ja sitten kun se tosta kato vähän ruskettuu, niin se on erittäin. Antaa saa se hyvän. Kansi kiinni. Itse asiassa nyt perunathan voi olla aika lämpimässä, eiks niin? Tää suoraan tohon. Mä melkein sanoisin, että laitetaan tähän näin. Siihen. Niitä voisi seuraa laittaa. Se on siitä erittäin hyvä. Joo, hyvä. Joku sitten niistä sanoi, että hei, come on, mut ulkona on niinku -10. Me ei varmaan viikkoa kestä kesäkamon, niin se näin oli vaan sanonut, joo, mut tilauslapussa on kesäkamat, niin ne tulee. Mitä ne eka puhuu jotain, onks 10 vai kauan ne on jossain joessa? Se on ihmisen ollut, jossa muualla vai kaksi kertaa. Se on 5 minuuttia, se on lupakon. Ei se vielä oo. Olitko sinulla silloin siellä Kiljava leirillä 79? Ei, mutta siellä on ihan niin kuin lippumisella niin Kiljavalla. On. Se oli vielä siellä ylhäällä. Niin oli, just siellä. Joo. Missä kakekut olisi tornista? Joo, kun ne rakensi sen tornin. Joo, eli sä oot tullut siellä. Joo. Retu on se kanssa silloin. En mä muista, että kake olisi putonnut sen. Putos sen sen. Mä muistin sen. Mäkin olin kaikki kattomassa. Se on hyvä.
Kato, mikä siinä on se juusto siinä pinnassa. Joo. Helvetissä. Joo. Kisa on kyllä varmaan, että pitää palaa liian. Muvii liikaa, no. Mutta nyt se on tosi hyvä. Se oli vaan tumma sipuli toi. Ja mikä on Joppe niinku ensimmäisen versio? Liha on ihan sikahyvää. Kokeillaan. Onko se niinku kystää? Kyllä. On. Tää on just. Näyttää hyvältä. Joo. Eikä on niinku... Ei mennyt kuivaksi eikä tota... Herru. Tää menettelee. Kyllä. Retkeilysuhteessa. Kyllä.